Mun nimi on Pasi Vainikka. Olen VDT:llä johtavana tutkijana myöskin Lappeenrannan teknisessä yliopistossa kaiken maailman dosenttina. Luotsaan meidät läpi tästä seuraavasta paneelikeskustelusta, jonka aiheena olisi valtakunnalle energiapolitiikka, energiajärjestelmän muutos hiilineutraaliksi ja energia- ja ilmastostrategian päivitys. Kiitos Ari, ole hyvä, ota siitä paikka. Valitse paras päältä. Otetaan tuohon. Se on täällä valittu mun puolesta. Ahaa, selvä. Silloin se olikin luontava käydä siinä. Okei. Jari, usein on, että innovatiiviset yritykset, uudet yritykset pelastaa Suomen, ja näin se varmaankin on, mutta ne ottaa oman aikansa ennen kuin yritykset lähtee lentämään sillä tavalla, että ne voi paljon tuottaa liikevaihtoa, saatika olisi kannattavia. Savo Solarin osalta lyhyesti, kuinka pitkä se aikajänne on, mikä on lyhyesti se tarina, jolla tähän pisteeseen on tullut? Minkälaisen ajan se otteet ollaan tässä, missä nyt on? No, yritys on reilu, kuuluuko tästä näin? Kuuluu jo. Eli yritys on reilu 6 vuotta vanha ja on käytännössä 2 vuotta tehty niin kuin kaupallisesti kunnollista liiketoimintaa. Kyllä se tämmöisessä niin kuin teknologiayrityksessä, johon tarvitaan investoita ja tuotantolaitteisia kehittää sitä teknologiaa sekä tuotannollisesti että sitä tuotetta, niin puhutaan joka kerta puhutaan 3-7 vuodesta ennen kuin aletaan niin kuin yritystä saamaan sille tasolle, että on niin kuin elinkelpoinen tavalla tai toisella. Ja siihen tarvitaan sitten, sanotaan, sidosryhmien uskoa, henkilöstön, johdon, omistajien, sijoittajien, mutta myöskin niin kuin yhteiskunnan muiden rahoittajien niin uskoa siihen, että sieltä niin kuin syntyy. Mitkä sun mielestä on ne pääongelmat niin kuin ylipäätään, ei välttämättä, jos se on niin kuin yhteiskunnan vaikutusmahdollisuuksia välttämättä tikunnutta, mutta ylipäätään saada Suomessa ylipäätään tällainen yritys tuossa aikajänteessä jälkeen. Rahoitus on monesti mainitaan, mutta se ja mitä muuta? Joo, siis kyllä ne kaksi isoa asiaa, totta kai se rahoitus ja sitten niin kuin se, että Suomessa ei ole omaa markkinaa. Suomessa niin kuin markkina on aika tyhmää perustaa aurinkoenergiayhtiö Suomeen, kun tietää, että kaikki markkinat on maailmalla, jos mietitään sitä porukkaa, joka firmaa aikanaan perusti. Aika hulluja ihmisiä, mutta sillä samalla hulluudella on niin menty. Mutta en mä oikeastaan niin muuten näe semmoisia niin asioita, että täällä on hyvää osaamista, täällä on hyviä ihmisiä, täällä on kova työmoraali. No, ehkä yksi sellainen haaste on sitten, kun mekin tehdään vähän isompaa tavaraa, että me ollaan täällä pussin perällä, millä me saadaan se kannattavasti sitten täältä ulos. Että mä en näe edes työvoimakustannuksia ongelmana silloin, kun on niin hyvä tuote. Miten sä saatte ensimmäisen kaupan? Kovan työn ja hyvän tuurin avulla. Kyllähän me asetettiin, ensimmäiset kaupathan tuli Suomessa ja sitten vietiin Euroopassa pieniä keräjiä monen maan, mutta jos puhutaan isosta kaupasta Tanskaan, niin sehän asetettiin 2011 tavoite, että me halutaan päästä Tanskan markkinoille, tai 2010 jo, vaikka meillä olisi tuotetta sinne eikä mitään. Sitten systemaattisesti lähdettiin miettimään, että miten me sinne päästään. Me taottiin päätä 3 vuotta niin kuin erinäköisiin opiin ja esteisiin, kunnes se sitten osittain tuurin kautta, mutta ennen kaikkea sen takia, että oltiin siellä vaan niin kuin kouluttamassa ovea. Kiitos. Otetaan sitten seuraava herran mukaan paneeli, Harri Jaskari, ole hyvä. Harri, eli olet tietenkin kansanedustaja ja sitten aktiivinen ja kiinnostunut energia- ja ilmastoasioista ja myöskin tämä energiaremonttiryhmän puheenjohtaja, eikö? Miten lyhyesti, niin miten tämä energia, mihin tämä energiaremonttiryhmää tarvittiin ja miten se syntyi? Se syntyi oikeastaan aktiivisten kansanedustajien eri puolueista, oikeastaan kaikista puolueista, jotka oli kiinnostunut energia-asioista ja kenties toiseksi he näkivät
tai me nähtiin, että voisi ajatella vähän uudella tavalla energiakysymystä. Että Suomessa on perinteisesti ajateltu aika vain sillä, että suuri on kaunista ja tehdään isosti asioita. Ja kun muualla Euroopassa ollaan siirrytty selkeästi tällaiseen kuluttajalähtöiseen energiapolitiikkaan. Tämä energia- ja ilmastrategia, niin kuultiin Raimolle tuossa alussa, niin tulee aika nopeastikin sitten eduskuntaakin keskusteluun. Niin mikä arvelet, että on semmoiset top 1-2 asiat, jotka keskusteluttaa eniten sitten, kun se tulee isonsa? No mä luulen, että yksi asia on se, mitä tässä justiin Savo Soarinkin toimitusjohtaja sanoi, että kuinka me otetaan aidosti erilaiset energiamuodot niin kuin yhteiseen pooliin. Ja mun aikamoinen epäilys on, että painopiste on aika voimakkaasti, jos puhutaan uusiutuvista, niin bioenergiassa. Me niin kuin jotenkin ajatellaan, että se on meidän ratkaisu kaikkeen. Bioenergialla on erittäin tärkeä rooli, mutta pelko voi olla se, että silloin muut energiamuodot, vaikka aurinko tai tuuli tai kenties joku aivan uudet ideat jäävät sen varjoon. Panostetaan liikaa yhteen. Suomessa on vähän sellainen tilanne, että yhteiskunta on niin pieni, että meillä mahtuu ainoastaan yksi ajatus kerralla tähän yhteiskuntaan. Joo, joskus yhden totuuden maasta syydetty. Nyt kun toi tuli esille, niin mä tein itse asiassa tämmöisen kattavan analyysin tästä edellisestä energia-ilmastrategiasta vuodelta 2013 ja etsin sieltä tiettyjä sanoja. Ja täällä on 53 sivua, sit siinä on pari liitettä, tietysti taustaraportit. Ja huomasin, että sanat internet, digitalisaatio tai kyber, mikään niistä ei esiinny tuossa strategiassa kertaakaan, mutta etuliite bio on 84 kertaa. Tämä vahvistaa tämmöistä. Oliko tämä pitkä arvoksi selkeä? Tämä ei ollut kritiikki bioenergialle, vaan ennemminkin ehkä todentaa tätä yhden totuuden niin lausuttuna. Okei, kiitos. Otetaan sitten seuraavaksi Jouni Keronen mukaan paneeliin. Ole hyvä. Tervetuloa. Kiitos. Sulla on Jouni muistiinpano mukaan. Joo, Jouni tekee memon tästä. Niin. Joo. Otetaan Jouni. Eli toimit Leadership Councilin toiminnanjohtajana. Mikä tämä CLC on ja mitä se tekee? CLC on tällainen yritysten pystyyn pistämä koalitio, joka kehittää ratkaisuja ilmastonmuutokseen. Meillä on tällä hetkellä 31 jäsentä ja yhteinen liikevaihto on jotain 100 miljardia ja pörssistä meidän yritykset peittää noin puolet. Täälläkin näkyy CLC-jäseniä paikalla. Ja semmoinen iso asia tässä tavallaan on se, että ilmastonmuutos, joka on muuten pitkälti kriittisessä vaiheessa, ikävän lähellä on iso uhkatekijä, niin se ei pysty ratkeamaan, jollei semmoista hyvää bisnestä, että silloin siihen ei saada riittävästi pääomia. Ja se on yksi meidän tämmöinen kantava ajatus, että yritetään kehittää niitä ratkaisuja, millä saadaan hyvää bisnestä ja sitten riittävästi investointeja ja uusia ratkaisuja. Mä tiedän, että teillä on muutama highlight tai saavutus myös kansainvälisestä areenalta. Haluaisin mainita muutaman mitä tämmöisiä pääjuttuja, mitä te olette saaneet aikaiseksi tässä muutaman vuoden. No ehkä semmoinen... Se on kehoa itseä siis. Joo, tämmöinen mystinen juttu, että meillä saattaa olla tosi iso vaikutus siihen, että Pariisin sopimuksessa on hiilidioksidihintamekanismit. Niin meillä oli mielenkiintoisia keskusteluita ja oli sitten yllätys oli, kun mä olin siellä Pariisissa Suomen ilmastojoukkueessa mukana ja sitten kävikin niin, että tämmöinen meidän ehdotus, mitä me oltiin tehty keväällä, toteutui suurin piirtein täsmälleen sellaisena kuin ehdotettiin. Viikkoa ennen Maailmanpankin apulaisjohtaja tuli sitten Pariisin ei tule kaavupraisia siihen sopimukseen. Tuli kuitenkin. Niin, tämä on sellainen, että olisi kiva olla kärpäisenä katossa katsomassa, että miten nämä meidän kontaktit tai ajatukset on niin mennyt eteenpäin. Mutta lopputulos oli just semmoinen, kun ehdotettiin. Kiitos. Otetaan sitten seuraavaksi Sergei Iljuhin Fortumilta. Tervetuloa. Sergei, sinä toimit teknologiaseurantaa tekevässä yksikössä Fortumissa ja nyt se tilannekuva muuttuu energiasektorilla nopeasti. Mitkä sun mielestä on 2-3 sellaista asiaa, mitkä on
kuin paitsi tietysti teillä paljastamatta liikesalaisuuksia, niin kuin teidän suurimman mielenkiinnon kohteena ja teidän niin kuin kaltaisilla yrityksillä tällä hetkellä? Mitkä on sellaiset niin kuumimmat perumat? Okei, vastaan strategisesta analyysistä Fortunella. En tässä niin kuin R&D-yksikössä ole. Mutta kuumempia perunoita sähkömarkkinoilla. No, sähkömarkkinoilla varmasti uusien palveluiden luominen loppuasiakkaille. Se on yksi tärkeä asia. Ja sitten, kuten näette, aika nopea kustannusten lasku uusiutuvien teknologioiden ja myös energiavaraston kustannusten lasku, että nekin tuovat omia mahdollisuuksia. Ja kuten olemme kertoneet meidän uudessamme strategiassamme, keskitymme tuulen aurinkoon, myös luomme kestäviä ratkaisuja kaupungille. Miten sä luonnehtisit sitä, että mä oon kuullut tämmöisen analyysin eräältä teknologiatoimittajalle, että aikaisemmin oli tietyt revyyrit joillekin teknologioilla, sanotaan vaikka voimalaitoskattila, ja siellä oli sitten niin kilpailijoiden välinen keskinäinen kilpailu. Nyt näyttää, että tämä tilanne on enemmänkin teknologioiden välinen kilpailu, joka tuo lisää epävarmuutta. Miten te yritätte tätä hallitsemaan? Joo, epävarmuutta varmasti tuo eniten energiapolitiikka. Tässä kyllä kilpailutilanne eri teknologioiden välissä on muuttunut ja muuttunut tosi nopeasti. Esimerkiksi maatuulivoima on jo tänä päivänä kilpailukykyisen sähköntuotantomuoto, jos me ajatellaan sellaista yleistä sähköntuotantoteknologiaa. Tietysti tietyissä paikoissa näitä biomassa- ja jätteenpolttolaitoksia, yhdistuotantolaitoksia, ne voivat olla vielä jättävämpiä sijoituskohteita, kun mietitään uusia investointeja sähköntuotantoa, mutta ne on taas aika paikakohteissa ja riippuu lämmön kysynnästä ja kaukolan verkon saatavuutta ja olemassaolosta. Otetaan sitten mukaan vielä Raimo Lovi, ole hyvä. Meillä on siis all male panel, mutta eikö tasa-arvo on myöskin sitä, että voi olla all male panel, tämä on käyty myöskin näin päin. Raimo, olet nähnyt ennenkin energia- ja ilmastrategian valmisteluja. Onko tällä kertaa mikään toisin? No kyllä mun mielestä mä olen seurannut Oskarin aksukoulistunut aikaan samaa hommaa, niin kyllä tämä mun mielestä edelliseen verrattuna on kuitenkin ollut aivan avoimen prosessi. Tämän kansanedustajat myös vaati, että tavallaan jos puhutaan niistä kuuluisista Excelleistä, jotka eivät koskaan näytetty kenellekään, niin kyllä mun mielestä tämä on nyt ollut avoimempi prosessi. Ainakin niin kun on erilaisia tilaisuuksia, on ollut mahdollista päästä. Mä vedän Energialiiton lisäksi myös tämmöistä akatemian hanketta, niin kyllä meitä on pyydetty sinne. Se on sitten eri asia, niin kun semmoinen tunne, vaikka itse aika paljon seuraa kuitenkin, niin sitten se viimekätinen poliittinen päätöksenteko, niin sitä en ole koskaan nähnyt. Että se tavallaan se ihan niin kuin viimeisten strategioiden päättäminen, mikä sieltä tulee, niin se ei esiinny julkisuudessa, ainakaan minulle. Se on mulle terveellistä, että emme sitä tiedä. mutta olen sitä mieltä, että olen mennyt parempaan suuntaan, ja kuitenkin niin se on optimisti, että mä odotan, että seuraava prosessi taas menee eteenpäin. Että kyllä tämä niin kuin on erilaista ja aika paljon kiinnostusta eri tahoilla. Otetaan siitä energia-ilmastrategiasta nyt sitten kiinni. Ei mennä sen tavoitteisiin ehkä vielä katsotaan sitten myöhemmin, mutta mietitään sitä työkalupakkia. Kaikki on varmaan yhtä mieltä siitä, että päästötöntä järjestelmää tässä ollaan rakentamassa jollakin aikajänteellä ja 2050 on ehkä semmoinen yksi aikaluku. Voi olla, että pitää toimia nopeammin, en ole varmaan se realistista, mutta joka tapauksessa. Eli 80% ihan energiajärjestelmä on fossiilinen, se käytännössä pitää rakentaa uusiksi, jos päästöntäjärjestelmää tehdään. Ja toisaalta vaaditaan markkinaehtoisuutta, sitten on erilaisia kieltoja, veroja ja tukia. Niin nyt pitää kiertää tämä yhtä mikkiä, mutta
semmoinen kiinnostus, että minkälaisella työkalupakilla te ajaisitte tämän energiamuodosta? Minkälainen niin kuin balanssi tukia ja tota, kieltoja tai veroja niin on teidän mielestä sopiva? Aloitamme täältä, että nyt pääsee kritisoimaan sitten. Mun mielestä siinä on erilainen niin kuin kombinaatio, että tarvitaan vähän erilaisia malleja. Ensimmäinen tietysti täytyy nähdä se lähtökohta, että niin kuin monet energiatoimijat sanoo, että nyt tällä tukiviidakolla on saatu aikaiseksi se, että ei ole mitään järkeä markkinaehtoisesti tehdä minkäänlaista, oikein minkäänlaista tuotantoa. Niin kyllähän meidän pitäisi saada se hyvinkin selkeäksi. Ja yksi selkeä malli tietysti olisi päästökaupalle tietynlainen hinta, joka ohjaisi aidosti sitä puhtaaseen tuotantoon sitten. No sitten on tietysti monia muitakin keinoja, millä pystyttäisiin tekemään. Nythän me tehtiin tämä syöttötariffi, ja tällä hetkellä se ei ole enää oikein hirveässä muodissa syöttötariffimalli, vaan kysymys pitäisi ehkä mennä painopisteet tietyllä tavalla tällaisiin tutkimuskehittämistukiin ja sitten siihen liittyvien pilottien niin kuin demonstraatiolaitosten niin kuin tukemiseen, jossa olisi niin kuin pohja myöskin sitten viennille, mitä tässä Savosaalla sanotaan. On se aika hassu tilanne, olkoon aurinkopuolella tai sanotaan tuo Waste to Energy-konseptiin, niin eipä täällä oikein hirveästi löydy niin kuin pilottia, täytyy mennä muualta päin. No kolmantena varmaan on tulossa, niin kuin tiedättekin, niin on tulossa esimerkiksi biopolttoaineille taas sitten jakeluvelvoitejuttu, joka on taas valtion puolelta aika helppo ratkaisu, koska se aiheuttaa kustannuksia, eli se on pakottava toiminta. Ja nyt tulee tietysti hyvä kysymys, kuinka suureksi se pitää mennä niin, että se ei taas vääristä eikä ohjaa liikaa esimerkiksi biopuolen raaka-aineita sinne verrattuna kenties korkeimman jalostusasteen tuotteisiin ja konsepteihin. No tästä nyt aluksi, että mun ehkä vastaus on, että tarvitaan monenlaisia juttuja, mutta tarvittaisiin tietoa, että markkinatkin pystyisivät toimimaan, mutta sillä lailla ohjattavasti, että se kasvu tulisi sieltä puhtaista energialähteistä. Jatketaanko me tästä? Joo, siis mä oon monta kertaa sanonut, että itse en ole, haluaisin, että millään energiamuodolla ei ole tukia. Se olisi niin. Sillä tavalla kaupallisesti toimitaan ja kuka pystyy tuottamaan niin kuin parhaiten siihen kohteeseen ja näin. Se, että käsitykseni mukaan maailmassa ei ole yhtä ainutta markkinaehtoista energiamuotoa eikä yhtä ainutta markkinaehtoista energiainvestointia tehty. Et joka maassa on omat tukensa ja omat systeeminsä ja se, että jos me halutaan myöskin toimia kansainvälisessä markkinassa teknologiaviejänä ja toimijana ja muuta, niin aika vaikea kuvitella, että Suomi hyppäisi ensimmäisenä siitä junasta pois. Tai ainoana. Samanlaisia keskusteluja käydään tietysti muuallakin. Kuten tuossa todettiin, että joka maassa käytännössä on jonkunnäköistä tukea, missä milloinkin. Ja tuetaan myöskin hiiltä ja öljyä ja ydinvoimaa ja liuskekaasua ja kaikkea muuta tällaista. Että se ei ole pelkästään niin uusiutuvan energian tukea, vaan aina syytetään siitä, että uusiutuvan energian kaunista, koska se on tukia. Vaan päinvastoin niitä on ihan yhtä lailla muualla. Se on musta niin kuin se haaste on tässä näin, että miten se tehdään, että päästään markkinaehtoisuuteen, ja se on äärimmäisen vaikea yhtälö. Mulla ei ole siihen mitään ratkaisua muuta kuin, että vähän komppaan tässä harjaa, että teknologioiden kautta. Että saadaan tehtyä uutta teknologiaa ja sitä kautta viedään asioita eteenpäin. Tuetaan sitä ennemmin kuin sitä energiantuotantoa ja sieltä tulee uusia ratkaisuja ja kilpailukykyisen vähintään. Mitä mieltä sä olet kielloista, rajoitteista tai sitten velvoitteista? No siis, sä nyt varastat mun yhden vastauksen seuraavaan kysymykseen. Kyllä mun mielestä niin, meillä on yksi polttava asia, joka on tullut tässä niin kuin monessa puheenvuorossa jo esille, ja se on meidän ilmastonmuutos. Ja kyllä niin kuin valtiovallan, kuntien, päättäjien, kaupunkien, ketkä on kyllä heidän, siellä pitää tehdä niin päätöksiä ja linjauksia, joilla tätä pyritään estämään ja viemään asioita oikeaan suuntaan. Ja sitä kautta kiellot ja linjaukset sen asian edistämiseksi, että ilmastonmuutos pysähtyy ja mennään parempaan suuntaan, niin on kyllä myös tärkeää.
Joo, syy mistä kysyn on se, että tämä voi olla fossiilisten kanssa pirullinen tämä yhtälö, kun sitä alkaa jäämään käsiin, niin sehän voi olla, että meillä on sitä ikään kuin öljykäytön loppumisen asti koko ajan liikaa, jolta hintakilpailukyky voi olla vaikea. Kyllä, tämä Aattoisen kirjallisuus oli niin kuin hyvin valaiseva Helsingin Sanomissa tässä näin, että harva tajuaa sitä niin kuin prosessia, että miten se menee. Ja tämä on ihan totta. Haluatko joku vielä tästä työkalupakista ottaa kiinni? Ehkä ihan lyhyesti vaan tulee niin kuin taloustieteen taustalta ja taloustieteessä neuvoa, että päästökauppa ja tämä ikään kuin hiilidioksidin hinnoitteleminen olisi se ja sitten markkinat ratkaisee, mutta meillä on nyt parinkymmenen vuoden kokemus, että tämä vaan ei toimi poliittisesti. Päästökaupan hintaa ei saada nostettua, kun siellä on niin hirveä vastustus EU-tasolla. Puhutaan mistä tahansa niin fossiilisen, no itse lähiöliitos on lämpöpumppuala ja niin kuin se, että lämmityspolttoöljyllä saataisiin vähän korkeampi vero Ruotsin tapaan, niin se on poliittisesti lähes mahdotonta ja hyvin vaikeaa. Ja tavallaan sen takia, että poliitikkojen on hyvin vaikea, ymmärrän sen erittäin hyvin, nostaa näiden hintoja, niin sen takia ollaan päädytty tähän tilanteeseen, että sinne mennään uusiutuvien tukien kautta enemmän kuin sillä, että rangaistaan niitä, jotka mun mielestä tämmöinen kilpailutuotantotukien uusien investointien aikaansaamiseksi, niin se nyt tällä hetkellä näyttää kansainvälisesti toimivimmalta mallilta. Suomessa kielloista, niin mun mielestä hallituksella on hyvä ohjelma tästä kivihiilen käytön lopettamisesta. Siinä mun mielestä voitaisiin käyttää ihan lainsäädäntöä. Ajoissa selkeä signaali toimijoille, että kivihiilen käyttöä ei sallita jonkin vuoden jälkeen 2030. Niin siitä alkaisi tapahtua, että siinä ei tavallaan näillä ei hinnoilla tarvitsisi pelata niin paljon, kun se on tosi vaikeaa, että on selkeä sääntö tässä asiassa. Käykö sama öljylle sitten esimerkiksi liikenteessä, että öljyä saa käyttää, sitten markkina tuo sieltä vaihtoehtoista, siellä on sähköä ja biopolttoaineet niin edelleen. No jakeluvelvoitehan on tämän kaltainen. Hyvin selkeä sääntö, eli siinä ei hinnoilla pelata vaan säännöllä. Että kyllä mun mielestä niin kuin säännöt niin toimii. Siinä valitaan se tuote, miten se tehdään. Harilla oli tuohon joku. Niin, ainoastaan vaan kommentti siitä, että on se mielenkiintoinen, jos se keskustelu pitää yhtään paikkansa, että Saksassa, Hollannissa ja Norjassa suunnilleen puhataan polttomoottoriautojen kieltämistä. Joo, niin onhan se aika kova juttu, jos se pitää paikkansa, että Saksa tekee päätöksen, joka on das Auto, koko maa, niin että se muuttaa sen tilanteen, niin se on kyllä aikamoista regulaatiota. Sori. Kommentti tähän väliin, mutta se tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä yksi syy siihen on se, että tällä hetkellä kaikki saksalaiset isot autovalmistajat kertoo hakkaavansa Teslan kohta kaikissa asioissa. Eli sieltä tulee sitten uusi business heille myös. Sitten näistä malleista, niin mun suosikki on Kalifornia. Siellä on yli 80% kasvihuonekaasupäästöistä päästökaupan piirissä. Ja Suomessa meidän pitäisi keksiä jostain uusi sana sille. Tämä päästökauppa kuulostaa siltä, että siinä puljetaan päästöjä siinä suuntaan ja puhutaan, että hinta on tärkeä. Se on ihan väärä ymmärrys siitä. Sen tärkein mekanismi on tämmöinen käppi. Se on englannissa cap and trade, joka laskee. Ja sitten Kalifornian huutokauppaan ja niillä on tietty pohjahinta sille. Ja viime vuonna pari viikkoa sitten Kanada otti käyttöön kananlaajuisen hiilidioksidin hinnan. Osavaltiot voi valita, onko se vero tai päästökauppa, mutta se lähtee, onko se $30 per tonni ja nousee 55 viidessä vuodessa. Ja tämän tyyppisiä liikkeitä me tarvitaan enemmän. Tällä hetkellä kaupunkaisin piirissä on 13% maailman päästöistä. Kun Kiina tulee mukaan ensi vuodesta lähtien, ne tekee maalaajuisen systeemistä, nousee 26. Sen lisäksi noin 50 maata ilmoitti Pariisin sopimuksessaan, että haluaa käyttää kaupunkaisia. Kyllä tämä on kuitenkin niin kuin isoin mekanismi siihen. Ja mä näin sen, siitä on hyviä vertailuja. Eurooppa teki, mä myin rikinpoistolaitoksen 90-luvulla. Tulin Kaliforniasta, olin EPRissä töissä, kun siinä otettiin rikkidioksidipäästökauppa. Ja jälkikäteen vertailtiin, että ympäristötulokset oli samoja Eurooppa per osa, mutta Eurooppa ainakin tuplasti yliinvestoi tämän jutun. Ja mä olin silloin myyjän puolella, mä myin rikinpoistolaitoksen, niin se oli kiva myydä rikinpoistolaitos Inkooseenkin, joka kävi tunnin vuodessa 200 miljoonaa rikinpoistolaitos. Ja tästä on olemassa ihan dataa, että miten tämä invisible hand, näkymätön käsi siinä päästökaupassa toimi hyvin. Mutta se ongelma on sitten se governance-malli, että jos ei pystytä sopimaan järkeviä päästölupien määriä, niin se ei toimi. Ja se meillä on Euroopassa ollut se tilanne. Mutta kyllä se maailmalla kasvaa tämä menetelmä.
että tota, eilen puhuttiin, mä olin Brysselissä, tapasin siellä DG Energyn uusiutuvan energian energiatehokkuusjohtaja Mari Connelli, ja hän, hän puhui siitä, että missä mä kysyin sieltä isossa foorumissa, että nyt kun jatkossa Pasi tuntee hyvin tämän hiilikielon, eli nyt kun periaatteessa meillä on taakanjakosektori, jossa on osa teollisuutta ja on, on päästökauppasektori ja on metsäsektori, ja jatkossa kun meidän pitää kiertää hiiltä, pitää hiilidioksidia käyttää raaka-aineena eri jutussa, niin ne menee kaikkien näiden mekanismien läpi. Sitten kysyin komission edustajilta, että tota, pitääkö tätä koko mekanismia muuttaa EU-tasolla, niin kaikki vastasivat kyllä. Et sitten kun mennään vuoteen 2030 ja eteenpäin, niin mekin voitaisiin olla mukana siinä miettimässä, että mikä on semmoinen fiksu mekanismi hoitaa tämä koko homma fiksusti, koska tällä hetkellä niin ihan nämä mekanismit, mistä tulee oikeuksia, koska ne ei ole, niin kuin, niiden integraatiota ei ole mietitty. Mutta tällä hetkellä suosikkimalli on Kalifornia ja semmoinen lisäpiirre, mikä siinä on vielä, että ne rahastoi kaikki ne tulot, mitä tulee ja käyttää ne tähän kehityksen vauhdittamiseen. Ja tukea siellä infrastruktuuri-investointeja ja 30% on allokoitu köyhille alueille tai köyhille yhteisöille tähän muutokseen. Tota, iso osa menee liikenteen puhdistamiseen, mutta logiikka on se, että se toimii samalla niin kuin myöskin keppinä, niin myöskin merkittävänä porkkanana, joka lisää kilpailukykyä. Ja Ontario teki muun muassa, joka on Ontario niin kuin Suomi ja Ruotsi yhteensä, niin teki täsmälleen samanlaisen lainsäädännön toukokuussa. Että se on se mun iso huoli tässä, että jos emme tämän tyyppisiä systeemisiä muutoksia tehdä, me vaan jäädään jälkeen, koska me niin kuin hitaampana menetetään sitä asemaa. Miten Sergei, tukikielot vai cap and trade? Cap and trade. Ja tässä pitää ymmärtää yksi asia, kun me päätetään ajatella näitä ohjausmekanismeja, että vaikka jos me teemme täysin meidän sähkösektorista, se on sähkösektorista, täysin päästötön, se välttämättä tarkoittaa, että me vahvistamme osuuttamme ilmastonmuutoksen torjunnassa. Miksi? Koska sähkösektori kuuluu päästökauppajärjestelmään ja se on yhteinen koko EU:n tasolla ja se kattaa koko EU:n alueen päästöjä. Jos me tässä vähennetään rajusti päästöjä sähkösektorilla, se tarkoittaa vain, että jossain muualla, vaikka jos on valtiomaissa tai muualla, näitä päästöjä voi kasvaa, voi nostaa. Ja jos me haluamme aidosti vahvistaa meidän osuuttamme ilmastonmuutoksen torjunnassa, niin tästähän on kaksi keinoa. Toinen on vahvistaa sitä EU:n yhteistä ambitiotasoa. Se on se syy, miksi päästökauppa on tehoton, koska me päästämme liian vähän EU:n mukaan sen tavoitteen mukaan. Meillä on kova ylitarjonta, yli 1,5 miljardia näitä päästöoikeuksien ylitarjonta. Ja pitäisi tiukentaa sitä 2030 tavoitetta päästösektorille, joka on nyt 30%. 43%. Pitää tykkentää sitä tavoitetta ja ottaa vähän niin kuin vaikuttaa siihen Market Stability Reserve-ratkaisun toteuttamiseen, että se nopeammin poistaa sitä yhtään. Mutta toinen keino, jos me halutaan ihan meidän kansallisella ohjauksilla vahvistaa osuuttamme päästöjen vähentämisessä, niin pitäisi keskittää noihin sektoreihin, jotka jäävät päästökaupan ulkopuolelle. Ja ensisijaisesti liikenne. Liikenteen sähköistäminen on minusta hyvä keino vahvistaa sitä osuutta. Myös talokohtaisten lämmitysmuotojen noissakin siirtyminen teknologioihin, päästöttömiin teknologioihin, olisipa aurinkokeräimiä tai lämpöpumpuja. Syöttötariffista mainittiin myöskin tässä tuulivoiman tapauksessa tiedemme, ja meillä oli toissapäivänä itse asiassa samassa tilassa niin seminaari, jossa oli puhumassa tässä samassa pöntössä Hans-Josef Fell, joka on herra, joka muutti maailmaa, koska hän kirjoitti Hermann Scherin kanssa yhdessä tämän Saksan EEG-umlaanin, joka vuonna 2000 tuli voimaan. Tämä transitiohan voi sanoa, että se lähti siitä jo 2004 sitten sitä vähän modifioitiin. Ja hän sanoi sitten tästä niin kuin syöttötariffista ja puhui niin kuin sen puolesta. Mä tunnustan tässä julkistelua, että niin talousliberaalismi. Mä funtsin sitten katsoin, että miten tämä niin kuin Suomessa on toiminut. Se mielenkiintoinen juttu, kun markkinatalous on tämän tariffin takana ikään kuin toiminut, niin me ollaan mallinnettu sitten täysin uusiutuvaa energiajärjestelmää Suomenkin osalta. Niin siinä tilanteessa, riippuen vähän miten kauppaa, mikä kokoista niin kuin sähkösiirtokapasiteetit on, niin se 100% uusiutuvan Suomen tuulivoiman tarve on reilut 20 000 megawattia tuulivoimaa. Niin kuin työluvuoden toistaiseksi.
Nyt jos me katsotaan sitten tuulivoimayhdistyksen sieltä Excelistä, jossa on projektit eri vaiheissa toki, ympäristöluvitusta niin edelleen, niin siellä on 13 gigawattia projekteja. Eli parissa vuodessa tämä fitti tuli meillä 2010 muistaakseni tuli se voimaa. Muutamassa vuodessa itse asiassa me saatiin 70% niistä projekteista, mitä 100% uusiutuva järjestelmä tarvitsee. Siinä mielessä Fel oli oikeassa. Nyt sitten, että kun hinnat on tullut alas ja tarvitseeko sitä muuttaa, niin se on se toinen kysymys. Mutta se on niin kuin selvästi tehokas. Mutta otetaan vielä, kohta täytyy Harri kävellä ulos tästä salista, niin vielä kiinni tuosta. Sergei itse asiassa toi esiin tämän 2030 tavoitteet ja niiden kiristämiseen. Niin Harri, mitä mieltä sä oot siitä, että pitäisikö Suomen lisätä tätä kunnianhimoa tasoa, ja se oli kysymys A, ja sitten B on se, että onko se realistista ehkä tällä kierroksella, mutta miten jatkossa, minkälainen tavoitetaso meidän pitäisi asettaa? Tämä on aidosti niin kuin mielenkiintoinen kysymys. Niin kuin peruskäsitys itselläni, ja mä luulen, että politiikan valtavirralla on se, että edelleenkin EU on ollut niin kuin kehityksen kärjessä, onko se riittävää. Niin se on tietysti hyvä kysymys, ja kyllähän monella niin kuin poliitikon puolella pitää saada se globaalille niin kuin hiilelle se hinta. Ja se kai, niin kuin, nythän se on hyvä, jos on, kun on yli 50 maata, jotka on lähtenyt tekemään, että me saataisiin tietyllä tavalla sitä kautta väännettyä. Tietysti EU pitäisi olla kärjessä siinä keskustelussa, että me saadaan se globaali hiilelle sitten hinta sen käyttämiselle. Ja nythän se näyttää suhteellisen hyvältä. Mutta jos mennään ihan reaalipolitiikkaa sitten, niin ei ole kovin helppoa saada demokraattisesti läpi, että ruvetaan nostamaan selkeästi kenties Suomen tavoitetta ja muuta. Siellä tulee kimppuun niin kuin keskustelut hiilivuodosta. Siellä tulee kimppuun monia muita erilaisia asetelmia. Mutta mielenkiintoinen on kyllä se, mitä tässä aloituspuheenvuorossakin oli se, että ollaanko me nyt sellaisessa kynnyksessä, että me ei aina ajatella vaan, että miten ihmeessä me saadaan täytettyä nämä EU-kriteerit, vaan me pystyttäisiin kääntämään se sellaiseksi, että ei, tämähän ole ihan huikea mahdollisuus. Se olisi niin kuin mielenkiintoista, koska voihan olla, että se täyttäminen ei olekaan niin vaikeaa, kun me muutetaan strategiaa ihan toiseen suuntaan. Mutta kun kysyin tätä, niin tällä hetkellä voi sanoa, että varmaan 70% kansalaisista ajattelee tätä ensimmäistä vaihtoehtoa, eikä vielä oikein usko, että me pystytään tekemään se muutos, joka voi olla huolestuttava piirre, ja varsinkin sillä, että tehdään sekin kustannus niin kuin tehokkaasti. Siellä tulee teollisuus sanomaan logistiikan hintoja ja muuta vasta kuin puhtaan liikenteen osalta. Mun mielestä kannattaa myöskin ensin vastata kaikkiin näihin kysymyksiin ja sitten kenties tehdä se käänne. En tiedä vastausta, mutta yritin. Joo. Mä voin täydentää, kun Harri on myöskin talousvaliokunnan varapuheenjohtaja. Nyt tämä hommahan ei ikinä tämä etupainotteisuus toteudu, jolloin me nähdään tätä itsellemme isona bisnesmahdollisuutena. Ja ne maat, jotka etenee nopeasti, niin ne niin tavallaan on tiedostanut se. Tämä on maailman suurin bisnesmahdollisuus itse asiassa. 15 vuodessa 16 triljoonaa dollaria, 1000 investointeja. On järkyttävä määrä, se kasvaa 3- tai 4-kertaiseksi tämä juttu, mitä tässä työstetään nyt niin lähivuosina. Niistä on tällä luku 16 ja 12 nolla. Riittävä. Eli nyt mennään kovaa, se tuplaantuu tai triplaantuu tästä vielä lähivuosina, ja ne maat, jotka tekee etupainotteisesti, niitä voi myydä niitä ratkaisuja muille. Ja silloin mä kuuntelin viime viikolla liikenne-esitystä, Harri oli siellä paikalla ja sitten kritisoin esityksiä rakentavassa hengessä, että ainoita juttuja, mitä mä tällä hetkellä kuulen, on päästövähennys ja kustannus. Ja jos me käsitellään vaan päästövähennyksiä ja kustannuksia, me ei ikinä päästä mihinkään eturintamaan. Et samaan aikaan pitäisi tehdä oikeastaan template, että mitä tahansa muutoksia ehdotetaan, niin samaan aikaan siihen tulee pöydälle investoinnit, työllisyysvaikutukset ja vientipotentiaali. Ja sitten vasta me ymmärretään, mikä tämä mahdollisuus on, mutta jos ei näitä kolmea jälkimmäistä oteta mukaan tähän päätöksentekoon saman pöydän ääreen, niin mulla on aina jäljessä. Haluatko joku ottaa tuossa? Joo, tämä on erittäin hyvä, että mä oon tässä akatemian hankkeessa, jota liikenne-seminaareja järjestyy yhdessä eduskunnan
remonttiryhmän kanssa, niin me yritetään. Meillä on sellainen Exceli tekeillä 150 yritystä Suomessa, joka hyötyy... Se ei ole salainen. Ei ole salainen. Julkistetaan 14. helmikuuta Musiikkitalossa, mikä on tullut. Mutta kuinka paljon työllisyys ja työpaikkoja 150 yrityksessä Suomessa ikään kuin tässä on? Se on yllättävän paljon, mutta sitä ei ole kukaan nähnyt vaivaa, mutta yritetään nähdä se vaiva kaivettaisiin kaikki yritykset. Se on kyllä tosi paljon niin kuin, mahdollisuutta. Tähän suomalaiseen cleantechiin on vähän semmoista skeptisismiä ollut, mutta kyllä sieltä löytyy paljon yrityksiä. Vielä täydennyksenä, eli Pohjois-Amerikasta toinen suosikki on Vancouver. Me tänään tapaan Tampereenkin kaupunginjohtoon ja mä yritän markkinoida tätä Vancouverin mallia kaikille. Me on lähtenyt siitä, että ne haluaa olla tosi isoja niin kuin green businessessä. Ja ne on niin kuin avannut kaupungin infrastruktuurin, rakennukset, kaikki uusille innovaatioille, uusille piloteille. Yliopisto tukee sitä, niillä on maailman paras venture capital firma siellä, Chrysalis, tukee tätä asiaa. Ja kaupunginjohtajia tapasin tässä alkuvuodesta. Ja toisaalta, että heillä on tämmöinen budjetti sille, että miten kaupunki puhdistuu. Sitten ne häpeää sitä, ne ei julkaise niitä numeroita, koska ne on joutunut käyttämään niin vähän sitä budjettirahaa. Että saanut houkuteltua sinne uusia yrityksiä ja investoijia, ja se puhdistuminen on tullut vähän sivutuotteena. Ja sen lisäksi tosi iso, paljon vihreätä bisnestä. Että jos katsoo Kanadan lukuja, niin Vancouverin osuus koko Kanadan cleantechistä oli jotain 30% tai tällaista. Että ne on saanut siitä itselleen kasvu-uran. Ja esimerkiksi Suomessa, niin kun meillä on hinkukunnat ja aktiivisia kaupunkeja, niin tässä on paljon tämän tyyppisiä kehityspotentiaaleja. Ehkä tähän kommenttina yksi asia, mikä on tullut meikäläisellä ainakin jollain tavalla yllätyksenä, on se, että positiivisena yllätyksenä se, että maailmassa on valtava määrä tietysti ihmisiä, jotka haluaa nähdä tämän muutoksen ja olla osa sitä muutosta, mutta sitten myöskin niin kuin monet kunnat, kaupungit, maakunnat tuolla maailmalla tekee ihan niin kuin yli oman maansa tavoitteiden ja tavoittelee jotain niin kuin ihan älytöntä. Yksi esimerkki on Vancouver, ihan loistava esimerkki. Toinen esimerkki on sitten Styrian maakunta Itävallassa, jossa on niin kuin 20 vuotta tehty niin kuin uusiutuvan energian muutosta. Siellä on lähdetty niin kuin hyvin pienestä uusiutuvan energian määrästä. Nyt siellä rakennetaan kohta Graziin 500 000 neliö aurinkokeräinkenttää ja parannetaan Graziin kaupungin ilmastoa, se on semmoisessa notkelmassa siellä, mutta myöskin samalla luodaan valtavan määrän työpaikkoja ja bisnistä. Että se on niin kuin myöskin uusiutuvan, Itävallan uusiutuvan energian teknologian niin keskus, se maakunta. Tämä on just näitä edelläkävijä tienää. Liikenneministeri Väätäväri. Joo, niin itse asiassa just tuossa huomasin kanssa, että tämä sala. Niin sä joudut 2 minuutin päästä kävelemään ulos. 6, okei. Okay. Haluat kommentoida, täällä on Ylellä näköjään, että hevosmiehistä ministeriksi. Ai niin kuin Mika on kommentoinut suoraan. Niin, vaikuttaako sitä mihinkään? Vaikuttaako sun mielestä tämä ministerivaihto sinänsä hallitus? Tämä on mielenkiintoinen aikaisesti. Mä olen aika monta vuotta tuntenut Mika ja todellakin hän on niin kuin veroekspertti taas tuolla keskustan puolella. Sanon, että mitähän mä nyt sanoisin? Tämä on muuten hyvä kysymys. Aidosti mielenkiintoinen kysymys, kuinka paljon lähtee menee elinkeinopolitiikkaan veropolitiikka puolelle ja tuleeko sieltä tietynlaisia insentiiviä. Energiapolitiikan puolelta on niin kuin hyvin vaikea sanoa. Jos on esimerkiksi Markus Lohi, joka on ollut paljon tekemissä, hän on selkeästi vetänyt uusiutuvaa energiaa, mutta mä en ole ihan varma Mikan, että luottaako Mika tietyllä tavalla vanhaan poveriin vai uuteen. Mulla on täysin avoin kortti tässä suhteessa, täytyy sanoa. En ole keskustellut hänen kanssaan energiapolitiikasta. Jari, sulla on ilmeisesti edellisen vai? Ei mulla ole oikein jakoa tästä. No, mutta tämä verohommahan on ihan ehkä hyvä, että tässä mulla olisi muutama vero, jota voisi nostaa. Mutta on ehkä ilmeisiä. Samalla voi laskea mun veroja. Ja jotenkin, joo. Mutta ehkä kuitenkin, mitä tässä tuli esiin, että tässä tarvittaisiin myös sitä bisnesnäkökulmaa ja sitä vientinäkökulmaa, että se on tosi tärkeää, että se olisi tietysti toivottavaa, että tämä ilmastopolitiikka ja teollisuuspolitiikka olisi vahvemmin sidottu. Ja minulla on sellainen kriittinen näkemys, että TEMin energiaosasto, joka tavallaan kuitenkin aika pitkälle valmistelee, niin he on niin tässä Suomen sisällä ja tämän energian, mutta he ei ole oikein kiinnostunut edes tästä vientihommasta. Se on minusta vähän harmillista, että TEMissä ikään kuin bisnes ja innovaatiot on ihan eri paikassa
kuin tämä energiaprosessi. Joo, tässä muuten, jos me lyhyesti kommentoin, niin toissapäiväisessä seminaarissa tässä video tulee nettiin ja esityksen löydätte ne myöhemmin sitten neocarbonenergy.fi-sivulta. Siinä oli myöskin meillä puhumassa Xian Liu, joka on herra, joka on mukana tässä Kiinan seuraavassa 5-vuotissuunnitelman teossa 2016-2020 ja vastaa energiavarastot sähköinen liikenne. Ja hän sanoi sähköistä liikenteestä, miten Kiina ajatteli, tämä oli mulle uusi. Että he on yrittänyt niin kuin historiallisesti paljon näitä joint ventureita länsimaisten yritysten kanssa niin kuin ajoneuvoteollisuuden kehittämisessä. Se ei ole niin kuin oikein hyvin toiminut. Mutta heillä on erinomainen, niin kuin tiedetään, elektroniikan valmistus ja tutkimus, kehitys, teollisuus. Ja nyt tämä itse asiassa laitetaan sitten tämän niin kuin ajoneuvoteollisuuden palvelukseen. He hakee niin kuin strategisesti tästä kilpailuetua niin kuin tähän polttomoottoriklusteriin. Se voi olla hyvä peruste. Vielä Jouni. Palasin noihin veroihin, että sehän on hyvä, että meillä on nyt veroekspertti ministerinä. Koska jos Suomi haluaa jonkinnäköisen eturintamaan, niin tämä voisi olla hyvä sauma niin uudistaa sitä. Mutta esimerkiksi kiertotaloudessa, jos teitä kiinnostaa, niin katsokaa 90 sekunnin animaatio sivustolta nimeltä X-Tax. Siellä on loistava havainnollisuus siitä, että miten kun meillä on luonnonvara tehty, tänään tuli WWF-raporttikin, mikä näyttää huonolta, pitää mennä enemmän kierrätykseen, se on enemmän työvaltaista. Jos me muutetaan verotuksen painopistettä sillä tavalla, että enemmän verotetaan saastuttamista tai rajallisia luonnonvaroja ja vähemmän verotetaan työtä tai profittia, mikä on niin kuin hyvä yhteiskunnalle, niin voidaan saada kyllä isoja muutoksia aikaiseksi. Mutta jos me ei näitä malleja niin kuin muuteta, niin mä tiedän tosi monia käytäntöjä, mitkä hidastaa asioita. Mun se sähkön varastointi, 4-kertainen verotus tällä hetkellä Suomessa, kun meidän laki ei tunne niin kuin akkua, että sähköä ladataan niin kuin tuotetaan, verotetaan, selatetaan akkuun, verotetaan kulutuksena, puretaan akusta, verotetaan tuotantona ja kulutetaan oikeasti, niin verotetaan taas. Niin. Tämän tyyppisiä asioita meillä on, että meidän pitää kyllä käydä läpi tämmöisiä asioita, mitkä estää meitä menemästä tosi monen näihin ratkaisuihin. Tämä oli ihan hyvä kommentti, kun me aina puhutaan yritysten omistamisen verotuksessa, jossa on osittain kaksinkertainen verotus, niin tässä mennään ihan täydellisesti 4-kertainen verotus. Mutta oikeastaan mun kysymys ja kommentti liittyy, että haluaisin kysyä myöskin teiltä päin. Yksi sellainen suuri haaste on juuri tämä sähköinen liikenne ja sähköautokeskustelut sitten. Kuten sanoin, niin mitä pohja-analyysiä itse on katsonut ilmasto- ja energiastrategiassa, niin se painotus tuntuu olevan aika voimakkaasti biopuolella vaikka liikenteessäkin. Joka on ihan hyvä, koska Suomessa on vahvaa teknologiaa, mutta olisin kysynyt ennen kuin tässä lähden, joudun lähtemään, että mitä keinoja pitäisi aidosti olla, miten me saataisiin promotoitua vaikka sähköistä liikennettä eteenpäin. Nythän me ollaan keskusteltu esimerkiksi yhdestä työsuhdeautoetupuolella tiettyjä ratkaisuja, joita voitaisiin promotoida, että otetaan sähköautoja käyttöön. Tai pari päivää sitten täällä kanssa samassa yhdessä paneelissa niin keskusteltiin kansanedustajakollegion kanssa, että pitäisikö uudelleen alvi poistaa sähköautoa tai vastaavalta. Valtiovarainministeri ei ilahtunut ainakaan eilen, kun hän kommentoi minulle tästä asiasta, mutta joku radikaali viritys pitäisi kenties löytää sieltä tai muuten se painotus menee selkeästi niin kuin biopolttoaineisiin ainoastaan. Tällaisia vastauksia toivoisin vielä. Sori, varmasti kysyä. No voin siinä kertoa mun oman näkemykseni, että veropolitiikalla ensisijaisesti, mutta sitten julkisen liikenteen sähköistäminen. Siihen kelpaisi myös muitakin ratkaisuja kuin pelkästään veroratkaisuja, mutta en kyllä itse lähtisi tukemaan sähköautoja sinänsä näiden testeeslojen subventointeja en tietenkään. Ja myös toinen keino, että sähköveron poistaminen, se auttaisi monta asiaa. Ensinnäkin me päästäisiin nopeammin tästä alueellista ylitarjonnasta Pohjoismaissa tai Pohjois-Euroopan markkinoilla, sähkömarkkinoilla. Ja se myös parantaisi edellytyksiä kysyntäjoustoon, mitä kipeästi tarvitaan, kun sääriippuvaisen tuotannon osuus lisääntyy energiajärjestelmässä. Tulta kyllä. No niin, mä
asioita. Mä nyt näyttää sen mun kuva. Joo, otetaan, saaks me tuosta tota, koneelta seinälle yksi kuva? Mä en uskalla, tuossa on tota, onks tuo toi... Se on sillä aikaa, kun tuota kuvaa haetaan, niin mä voisin vielä tätä biopolttoaine sähköautokeskustelua kommentoida sillä tavalla, että nythän sieltä tulee varmaan sieltä hallitukselta se jakeluvelvoite, mutta asiallisesti ottaen se jakeluvelvoite, että kun siis se jakeluvelvoite on polttoaine jakelijoille, ja me mielletään, että se koskee vain biopolttoaineita, mutta itse asiassa laki sanoo niin, että siihen lasketaan mukaan sen tavoitteen saavuttamiseen sähköinen liikenne, jopa siis junat, mikä on siis hallituksen kesäinen päätös. Tässä on vähän niin kuin ristiriita, että toisaalta se on siellä jakeluvelvoitteen sisällä, mutta toisaalta sitä ei, tämä mielletään pelkästään biopolttoaineeksi. Okei, toi mitä Jouni tulee näyttää, niin liittyy varmaan tähän niin kuin kokonaisjärjestelmän muutokseen niin, että se ei onnistu. Ei onnistu. Okei, selvä. Haluatko suusanallisesti selittää? Mä voin pohdistaa sen niin, että oikeastaan se seuraava teema, mitä ajattelen voitaisiin käsitellä, on se, että nyt tässä edellisessä mun mielestä selkeästi energia- ja ilmastostrategiassa toimittiin niin, että siellä on tämä liite, jossa on selvästi niin kuin valittu teknologiat ja vielä raaka-aineet, se koskee näitä biopolttoaineita. Mitä tämmöisen energia- ja ilmastostrategian tulisi sisältää, jotta me vältettäisiin tämmöisiä lukittautumisia? Minkälainen niin kuin se kokonaiskuva ja niin kuin raekoko pitäisi olla? Kiitos, tämä on just oikea kysymys. Perinteisesti me ollaan tehty energia- ja ilmastostrategia sillä, että yritetty arvata tulevaisuuden kulutus ja sitten mietitty Suomen tasarajan sisällä, että miten se kulutus tyydytetään. Mutta nyt maailma muuttuu niin kovaa kyytiä, että se ei niin kuin energiaa enää voi miettiä niin kuin omana yksikkönä tai osa-alueena, koska samaan aikaan muuttuu teollisuus. Tulee kiertotalous, biomateriaalit, Ruotsissa SSAB, LKAB ja Vattenfall on jo julistanut, että ne harkitsee vakavasti teräksen tekoa vedyllä, jota sitten tehdään alueella tuuli- tai aurinkosähköllä. Ja sitten siinä tulee nämä ajoituskysymykset ja kapasiteetti- ja energiamääräkysymykset muutokseen mukaan. Sitten on rakentaminen, se muuttuu, tulee puurakentamista. Mun mielestä nollaenergiatalon ajatus pitäisi kuopata. Se pitäisi olla niin kuin aktiivinen energiatalo tai aktiivinen rakennus, joka on aktiivinen osa markkinoita varastointimielessä, tuotantomielessä. Ja sitten liikenne muuttuu liikenteestä, niin se minkä takia mä oon järkeillyt, että sähköistymisen osuus on pakko olla tosi iso, koska bioresursseilla tai jäteresursseilla niin me voidaan tehdä ehkä vajaa 20% nykyisestä öljynkäytöstä. Ja öljynkäyttö kasvaa kuitenkin kovaa kyytiä, että maailman öljyteollisuus ennustaa, että se kasvaa tuplaksi 2050 mennessä. Niin nämä bioresurssit vaan ei yksinkertaisesti riitä niin kuin lähellekään sen tyydyttämiseen. Ja silloin voisi miettiä sitä, että mihin ne pitäisi zoomata, pitkän matkan liikenne, lentoliikenne, rahtiliikenne. Ja totta kai varmaan menee henkilöautoliikenteeseenkin jonkun aikaa, mutta pidemmän päälle niin pitää miettiä niitä resurssien riittävyyksiä. Maatalous muuttuu, meillä on kerrosviljelijä, kaverin poika viljelee kerrosviljelyssä niin kuin tämmöistä tilaa Kaliforniassa, satoa 10-kertainen, sitten kun aurinkosähkö halpenee ja valo halpenee, niin tämä muuttaa koko maatalouden niin kuin logistiikkaa. Sitten meillä muuttuu kuluttajien käyttäytyminen, niin kuin täällä salissa hyvin tiedetään. Kuluttajien rooli on tosi iso. Gaia arvioi kesällä, että 9 energiatempullakin niin kuluttajat vois kolmanneksen Suomen päästöistä vähentää 2030 mennessä. Nyt me täydennetään sitä stadionia, kuluttajien rooli, otetaan ruokavalinnat mukaan ja muut, niin nousee lähemmäs puolikasta. Sitten meillä muuttuu metsien hoito, tulee hiilinielukysymys tosi isoksi. Kaikissa näissä päästöskenaarioissa tulee iso osa negatiivisia, niin kuin tällaisia negatiivisia emissioita. Miten metsät niin kuin käsitetään siinä? Sitä ei tiedä vielä kukaan, mikä tulee olemaan lopputulos. Sitten nämä verotus- ja rahoitusjärjestelmät muuttuu. IT joka puolella ja markkinamekanismit muuttuu. Et tämän takia CLC on mennyt tämmöinen USA-vaihanke, kun hiilineutraali Suomi osana Pohjoismaita. Yritetään ymmärtää nämä teolliset muutokset ja sitten, että minkälainen energiajärjestelmä parhaiten sitä tukisi. Ja ennen kaikkea se, että miten me saadaan tästä muutoksesta mahdollisimman paljon bisnestä. Ja semmoista strategiaa niin kuin me tässä työstetään vähän niin kuin täydennyksenä tähän. Mutta on mahdotonta ottaa se energia siitä keskeltä ja yrittää olla viisas sen suhteen yksinään, jolla ei ymmärrä näitä muiden alueiden isoja muutoksia. Jos mä voisin kommentoida vielä, että miten me vältän sitä
kulttuurikuttamista, että varmasti kirkastamalla sitä päätavoitetta, mitä me haluamme saavuttaa, ja sitten luomalla teknologian neutraalit ohjauskeinot, jotka auttavat sen, siihen tavoitteeseen pääsemistä mahdollisimman markkinaehtoisella tavalla. Jos tavoite on vähentää päästöjä sitten asettamalla päästölle hintaa, se on tehokkain tapa saavuttaa sitä tavoitetta. Joo, mä olen ajatellut niin, että itse asiassa tähän näyttää olevan poliittisesti mahdollista toteuttaa sellainen hanke kuin liikennekaaren. Tavallaan me voitaisiin kopioida nyt tämä energiapuolelle, jossa sitten katsotaan niin järjestelmätasolla, että tämmöisellä myyntiargumentilla periaatteessa tämä niin kuin kokonaiskäsikirjan laatiminen poikkitieteellisesti ja teknologisesti voisi olla mahdollista. Jos noista markkinoista vielä, että okei, tämä on se tilanne, niin minkälaiset niin kuin monesti sanotaan, että pitää olla markkina sille, josta on puute. Ja sitten klassisesti, että jos on paljon uusiutuvaa sähköntuotantoa, niin sen muuttuvat kulut on pienet, niin sähköntä menee alas, tiedätte tämä story. Mutta miten niin kuin markkinatalous ja markkinat voi valjastaa tämän kokonaistransition taakse? Tämä ehkä liittyy myöskin tietysti sitten näihin kieltoihin ja rajoituksiin, mutta minkälaiset markkinat tulisi olla? Joo, jos minä aloitan, markkinoiden on oltava kyllä pääväline, mikä apuväline siihen transitioon. Jos rehellisesti ajatellaan, no kun markkinat, sähkömarkkinat esimerkiksi signaloi uusien investointien tarvetta, luuletteko te, että joku investoi fossiilisen tuotantoon? Silloin kun elinkaaren tuotantokustannuksen maatuulivoiman elinkaaren tuotantokustannus on 40 tai jopa alle 40 euroa per megawatt. Sellaisilla hinnoilla investoidaan Ruotsissa, me nähdään, että sellaisilla hinnoilla investoidaan Yhdysvalloissa ja muissa paikoissa maailmassa. Jopa 30 euron megawattitunnilta tehdään näitä pitkiä sopimuksia esimerkiksi Perussa ja Marokosta esimerkiksi. Että maatuulivoiman kustannukset ovat laskeneet meillä 60% viime 6 vuoden aikana ja kehitys jatkuu ja kyllä markkinaehtoisesti investointeja maatuulivoimaan syntyy ihan taatusti jatkossa. Että nyt kun pääsemme tästä ylitarjonnasta ja markkinat tasapainottuvat, näitä investointeja tulee. Oletko sitä mieltä, että esimerkiksi tuulivoiman investointeja ei saa lainaosuuden ilman, että on minkäänlaista tariffia tai näkymää tai itse asiassa tietoa siitä, että paljonko on tuotteen hinta? Totta kai sillä sähkömarkkinat toimii, että syötöllä on odotus hinnan suhteen ja syötöt tekijät investointeja. Se on tehokkain tapa. Markkinat ovat tehokkain tapa saada aikaan investointeja, välttää sitä lukiuttamista ja välttää sitä, että nyt me tehdään yksi petti johonkin teknologiaan. Mutta jos markkinat on pääkeinä, niin otetaan sitten käytön kaikki ratkaisut, jotka ovat sitten olemassa. Se on ihan semmoinen, että markkinoita on hyvin monenlaisia. Me puhutaan helposti markkinoista, että on niin kuin yksi markkina, mutta siis jopa pelkästään sähkömarkkinoilla on kai 4 markkinat. Sitten voi olla, että meillä olisi erikseen investointien markkinat. Niin kuin maailmalla eniten uusiutuvaa kapasiteettia synnytetään näillä kilpailutetuilla malleilla. Ja se on markkinataloutta, mutta se ei ole tavallaan, että ei pitäisi puhua markkinasta niin kuin yhdellä, vaan puhua eri markkinoista tavallaan tässä asiassa. Että mä olen kehittynyt kannalta markkinataloutta, mutta meillä voi olla erilaisia rinnakkaisia markkinoita eri tarpeisiin, että ei vaan yksi markkina. Ja ehkä tähän allekirjoitan tämän tavoitteen, muistutan kuitenkin niin kuin sen, että mikä on tuulivoiman historia. Et jos siihen joskus ei olisi tuettu ja sitä ei olisi niin kuin rakennettu muilla ehdoilla kuin markkinaehdoilla, niin nyt maatuulivoiman hinta ei olisi hinnallainen. Tavallaan se, että puhutaan siitä teknologian kehittämisestä, teknologian viennistä ja tämän tyyppisestä asiasta, sen on, mä olen samaa mieltä kuin tässä Harri oli ja muut, että sen pitää olla Suomessakin yksi kulmakivi kaikelle energiapolitiikalle, koska sitä kautta tulee työllisyyttä, vientiä, mutta siellä tulee myöskin uusia innovaatioita, joilla päästään sitten ehkä niin kuin seuraavaan maatuulivoimaan jonain vuonna 2040.
kommentoida. Tuet ovat tehneet hyvää työtä, kyllä. Mutta nyt me ollaan tilanteessa, jossa näiden esimerkiksi maatuulen ja aurinko-PV:n ne teknologiat ovat jo kypsiä. Ja kun ne ovat kypsiä, täysin kilpailukykyisiä muiden teknologioiden, muiden vaihtoehtojen kanssa, että niitä enää ei saa tukea, jos me halutaan saada toimivat markkinaehtoiset markkinat, jos on reilua kilpailua. Tietysti mihin kannattaisi suuntaa näitä tukea? Kehitykseen, tutkimukseen ja sitten jos teknologiaa tarvitsee apua, että sillä tehtäisiin sillä kaupallistaisiin. Että siihen kyllä tarvitaan näitä tukea. Yksi tuore esimerkki on Tukholmasta, kun Tukholma avasi lämpöverkkoonsa. Niin heti jos avataan sinnekin tuo kohti niin markkina. Et jos luodaan tämmöinen markkina, niin sitten tulee enemmän innovaatioita ja enemmän ratkaisuja. Mutta on samaa mieltä, että ilman näitä tukia niin ei ole saatu alkaa sitä enempää niin laajoja vaihtoehtoja tälle alueelle. Mutta sitten se toisaalta painajainen, jos kaikki rupeaa perustumaan tukisysteemeihin, että se pelottaa investoijia, ainakin suuria investoijia kaikista eniten. Selvä. Kiitos panelistille. Katsotaan vielä, tuleeko kysymyksiä. Meillä on mahdollisuus ottaa muutama kysymys vielä tähän. Oliko niin, että ainakin Karoliina oli kiinnostunut? Karoliina Ovinen Aalto-yliopistosta ja tästä Smart Energy Transition-hankkeesta, niin halusin kommentoida vähän tähän markkinapuoleen, että ollaan tarkasteltu, että millä tavalla nyt nimenomaan nämä uudet teknologiat, mitä ne aiheuttaa tässä Energy Only-markkinassa, niin tuuli- ja aurinkovoiman marginaalikustannus on niin alhainen, että se kyllä valitettavasti tarkoittaa sitä, että Energy Only-markkinoiden pohjalta ei voi näitä investointeja enää toteuttaa jatkossa. Eli siinä kannustaisin Fortumia hieman katsomaan, että miten sähkömarkkinat toimivat, minkälaisen disruption siis nämä uudet teknologiat siinä aiheuttaa. Että siinä mielessä olisi erittäin tärkeää pohtia sitten juuri näitä tämmöisiä muita markkinamalleja, joilla sitten nämä investoinnit saadaan jatkossa myös etenemään. Onko tällainen ehdotus? No tässä on just on maailmalla puhutaan paljon, että huutokauppa yhdistettynä markkinoilta kerättävää rahoitusmalleihin on yksi. Sitten on näitä, että voiko jotain tämmöisiä optiomarkkinoita tai asset-markkinoita kehittää siihen suuntaan. Että meillä ei ole tutkijoilla mitään valmista vastausta, mutta tämä on se keskustelu, mitä pitäisi lähteä käymään tavallaan hyväksyä se tosiasia, että tämä energy-only markkina ei enää pitävän päälle. Siinä on tapahtunut tämmöinen markkinamurros. Ja vastaavia keissejä on tapahtunut niin kuin mediamarkkinoilla ja pankkimarkkinoilla, että digitalisaatio ja uudet teknologiat. Niin tämä energiamarkkina on ainoa, missä nyt tämmöinen disruptio on tapahtunut. Ehkä eka steppi on hyväksyä se ja sitten enemmän lähteä siihen keskusteluun, että minkälaisilla markkinamalleilla nyt tämä homma saadaan jatkossa sitten toimimaan. Jatkakaa keskustelua tauolla, jos sopii. Otetaan vielä toinen kysymys, jos sellainen on, tai kommentti. Eli ei siinä tapauksessa antaa Sergelle mahdollisuus vastata. Joo, ja mä voin lyhyesti vastata. Kyllä, sähkömarkkinat kehittyy, muuttuu ja jatkossa mä itse uskon, että silloin kun hintavolatiliteetti kasvaa, tarpeeksi syntyy tämmöisiä energiaoptioita säätömarkkinoilla, muilla päivän sisäisillä markkinoilla, jopa päivämarkkinoilla, joilla voi sit suojata näistä korkeista hetkisestä hinnasta. Ja sitä kautta kyllä taas sieltä tulee uusi signaali, joka kertoo, kuinka arvokasta tämä joustava teho tai joustava tuotanto, joka pystyy tuottamaan sähköä silloin, kun tarvitaan sinä hetkenä ja tietynä aikana, tarvittavana aikana. Tämä varmasti on sen pitkän aikavälin kehitys, mutta tällä hetkellä meillä on Euroopan integroita sähkömarkkinoita ja meillä on niin paljon vielä 40% sitä lauhdetta, fossiilista lauhdetta, jotka jatkuvasti antavat sitä hiilisignaaleja, kun sähkömarkkinat integroitaan koko alueella ja on väärin katsoa vaikka Pohjoismaat edistettynä tai Suomea edistettynä, se on aivan väärin pitää ottaa huomioon. Kaikki maat, jotka ovat mukana integroitussa sähkömarkkinoissa jopa 25 vuoden kuluttaa sen Euroopan tavoitteen mukainen fossiilinen tuotanto on Euroopan energiaa
Cleaningsissa on 15-20%. Sitten kun mennään ihan pitkälle tulevaisuuteen, kysyntäjousto antaa hintasignaaleja, biomassa antaa hintasignaaleja reaaliajassa. Myös energiavarasto antaa hintasignaaleja reaaliajassa. Markkinat muuttuu, mutta sen energia on ne markkinat. Teho tai se toimivuus ei minusta tuhoutu. Selvä. Päätämme näihin sanoihin. Kiitos panelisteille. Olemme käyttäneet kaikki aikamme ja aplodit vielä panelisteille ja siirrytään vauhdissa eteenpäin. Kiitos.